No sitä on varmaan vaikea sanoa. Totta kai se yliopiston osalta on nimenomaan uuden tiedon lisääminen ja myös sitten sen tavallaan tällaisen tietoisuuden herättäminen. Ja tietysti meillä on siinä mielessä hyvä mahdollisuus tähän tietoisuuden herättämiseen, että meiltä kulkee tuhansia nuoria opiskelijoita joka vuosi meidän systeemin läpi. No jos Saaristomerestä puhutaan, niin ensimmäinen on se tietoisuus siitä, että kuinka arvokas kohde se on. Et sitä mä yritän tässä tuoda ihmisille, että se on tämä meidän läheinen ja se on ainutlaatuinen kohde ja se on päässyt menemään huonoon kuntoon. Eli se tietoisuus siitä, että meillä on tällainen kohde ja se on huonossa kunnossa ja se meidän pitää pistää kuntoon. Et mä oon koittanut tiivistää sen ajatuksen tässä Saaristomeren panoramassa siihen lyhyesti ja ytimekkästi siihen, että me on se saatu huonoon kuntoon ja meidän vastuu ja meidän on laitettava se uudelleen hyvän kuntoon. Kansalaiset voivat pitää huolta siitä, että meidän rannat ovat puhtaat. Sinne ei jätetä muoviroskia, eikä pahviroskia, eikä tupakantumppeja. Ja kansalaiset voivat tietysti osallistua myöskin rantojen siivoustalkoihin, talkoisiin, joita Pidä saaristo siistinä ry, joka kevät järjestää. Kansalaiset voivat myöskin tarkastella omia kulutustottumuksiaan, käyttää vähemmän muovia, syödä kotimaista kalaa. Se on ympäristöteko Saaristomeren hyväksi ja niin edelleen.